Kaikilla meillä on mielikuva suomalaisesta maaseudusta ja puhtaasta suomalaisesta luonnosta. Viljavia peltoja, auringonlasku järvenselälle ja nostalginen hirsimökki metsän reunassa. Toisaalla taas puhutaan maaseudun kurjistumisesta, idyllistä on pakko muuttaa kaupunkiin, kun töitä ei löydy. Maaseutu Suomessa on kuitenkin tänä päivänä paljon muutakin kuin idyllinen muisto mummolasta tai ränsistynyt lato pellon laidalla. Suomi on Euroopan harvaan asutuin ja maaseutumaisin maa. Yli 1 miljoona suomalaista asuu maaseudulla ja yli puolet suomalaisista nuorista aikuisista haaveilee maaseutuasumisesta. Suomessa maaseutua vahvistetaan ja uudistetaan aktiivisesti EU:n maaseudun kehittämisrahoituksella. Kehittämisestä vastaavat alueen aktiiviset asukkaat ja yrittäjät sekä kunnat yhdessä liiderryhmien ja ely-keskusten kanssa. Linnaseutu ry:n toiminta-aluetta ovat Hattulan ja Janakkalan kunnat sekä Hämeenlinnan kaupunki lukuun ottamatta keskusta-aluetta. Liiderryhmien tehtävänä on neuvoa, rahoittaa ja kannustaa maaseudun asukkaita kehittämään omaa kotiseutuaan, lisäämään sen viihtyisyyttä sekä luomaan työpaikkoja ja yrityksiä. Liider-rahoitus koostuu EU:n osarahoituksesta yhdessä kuntien ja valtion kanssa. Linnaseutu ry:n tavoitteena on maaseudun monimuotoinen kehittäminen edistämällä maaseudun paikallista aloitteellisuutta ja yhteisöllisyyttä, monipuolisen maaseutuyrittäjyyden tukeminen sekä seudun eri toimijoiden keskinäinen verkottuminen Suomessa ja kansainvälisesti. Erityisesti Linnaseudun alueella panostetaan vähähiiliseen tulevaisuuteen ja hankepäätöksissä painottuu puhtaan ympäristön ylläpitäminen. Myös alueiden kunnostamisen tukeminen, oli kyse sitten ympäristöstä, leikkipaikasta taikka kylätalosta, kuuluu Linnaseutu ry:n toimintaan keskeisesti. Liiderryhmät toimivat alueellaan verkostomaisesti. Uusia kumppanuuksia solmitaan ja yhteistyötä tehdään eri tahojen kanssa tarpeiden mukaan. Linnaseutu ry on tukenut Hämeenlinnan seudulla esimerkiksi Rengon skeittipuiston rakentamista, Alastalon kartanon muutosta kulttuuritilaksi, Vähikkälän seuratalon hankintoja, Vihavuoden koskialueen venelaiturin rakentamista sekä kalateiden kunnostamista. Maaseuturahaston tuella Hämeenlinnan seudun esikoululaiset pääsivät tutustumaan lähiluontoon Vanajavesikeskuksen Lähiluonto tutuksi -hankkeessa, jossa lapset tutkivat lähiluonnon mahdollisuuksia ja myöhemmin pitivät kokemuksistaan näyttelyn paikallisessa kirjastossa. Tule kanssamme kehittämään maaseutua ja nauttimaan sen mahdollisuuksista. Ihmisten kokoisille ideoille.